mun suosikki, jos mä joudun, mä olin aina se jänis. Eli sä tykkäät, että sua metsästetään. Tän jänisleikki. Millainen on kaunis ihminen? Missi. Missi. Ai kaikki missit. Melkein kaikki. Kaikki missit. Mä otan vähän lepoa sen. No millainen on ruma ihminen? Rumuus on katsojan silmässä. Niin, eli mitä mä vastaan tähän nyt? Diipadaapa. Ruma ihminen on katsoja. Okei. No sit mä kysyisin molemmilta, että mitkä on niinku teidän urheilun top 3 tapahtumaa? Että mitkä on jäänyt mieleen niinku urheilussa? Ihan voi olla teidän oma tai joku niinku yleinen. Onks sulla jo? Joo. No. Vastaaks vuorotellaan yksi? Ei tarvi olla järjestyksessä. Okei. No ehkä ensimmäinen on sellainen, kun Tiina Lillak voitti joskus, oliko se 83, maailmanmestaruuden keihässä. Niin se on mun ensimmäinen sellainen urheilumuisto. Okei. Ja sit kun se oli sellainen, se oli nätti ja sellainen pieni, ja muut heittäjät oli sellaisia. Mäkin tykkäsin siitä. Se oli hyvä. No mä oon syntynyt sinä vuonna, niin mä en pysty oikein sanomaan. Niin sä oot niin järjestävän teini. No, mikä sitten? Mä sanon toi 95 lätkä kulta. Se oli semmonen aika top ykkönen. Sitten mä ois ehkä Matti Nykänen. Oliko se joku Calgary 88? Ai, mä ajattelin, että joku laulukeikka. Ne tuli jälkeenpäin. Joo. Se. Joo. Mut oikeastaan sitten valioliigapeli. Vaikka Charlton Arsenal. Entäs sul vielä? Mikä se olisi yksittäin? Se voisi olla joku liittyy johonkin omiin juttuun. Ehkä niin. Jos mä oon joku puolimaratonilta maalin. Ehkä sellainen joo. Niin. Mun aerobic tunti. Mulla on ehkä yksi on se, kun se... Siinä World Idols, siis kun se Posh Spice laula siinä. Sitten on justiin se... Se vaatii kyllä aika urheilusuorituksen. Mm. Sitten on se just 95 vuonna, kun oli se Den Gliederin niin konsertti siinä kauppatorilla. Joo. Siinä oli just ne lätkän pelaajat laulu sitä. Torilla. Niin on siinä. No joo, se on mal kummalla. Kuitenkin. Ja sitten oli ihan mahtavaa, oli Lahden Mäkimontussa, oli New Kids on the Block. Niin ne, mut hyviä Nykkari. Vastauksia. Nykkari. Mm. Pelaa ollenkaan sitten. Mut voitettiin kuitenkin, että se jumppasin hyvin. Hengessä. Niin. Leikitaanko parpeilla? Joo! Mennään tohon leikkiin. Sä olisit nyt päässyt sinne EU-juttuun, sinä. Ja sulla on lehdistötilaisuus. Aha. Eli oot tuolla ja me ollaan toimittajia. Okei. Okay. Mm. Miltä nyt tuntuu, kun olet päässyt sinne? Ai, onks mä nyt jo päässyt? Oot. Tää on se lehdistötilaisuus. Onko mä ehdolle vai onko mä jo päässyt? Sä oot ollut jo, sä oot päässyt. Leikitään sitä. Leikitään no niin. Sitä. Sä oot hirveen äänisali. No, kiitti kaikille. Lupaan olla itkemättä. Ja kutsun teidät Brysseliin. Oletko ollut Brysselissä aikaisemmin? Olen soppailemassa. Minäkin olen siellä. Oliko se hieno kaupunki, Viivi? Se oli aika kolkko, mutta minä teen sitä kotoa saman. No, nyt tämä loppuisi tämä lehdistötilaisuus. Lähdetäänkin kaivohuoneelle kailaamaan. Nosta se Pia sieltä ylös ja mennään. Eikö nyt nämä vasta kaivohuoneen siinä jonossa?